Muotoilija Harri Koskisen honkarakenteelle suunnittelemat konttimalliston mökit nähtiin ensimmäistä kertaa viime kesänä Porin asuntomessuilla. Nyt kontit ovat matkustaneet Porista Helsinkiin tänne Habitaare-messuille. Messuilla nähdään kaksi erikokoista konttia, 32-neliöinen ja 25-neliöinen mökki. Käydäänpä kurkkaamassa vähän sisälle. Suunnittelin kontit jättäen tilaa myös arkkitehtuurille. Sisustus on toteutettu yhteistyössä Sector Designin ja Genelekin kanssa. Habitaareen saimme kauan odotetun Sekton uutuuden, Pikku Okton. Nyt olemme parhaillaan suuremman kontin erillisessä makuuhuonetilassa, josta löytyy myös upea kattoikkuna. Sisustuksessa ja niiden materiaaleissa käytettiin paljon luonnonmateriaaleja, kuten pellavaa ja rottingia. Luonnonmateriaalien lisäksi halusin tuoda konttiin myös kotimaisia tuotteita. Molempiin kontteihin saatiin hyvin varustellut pienet keittiöt ja laatoituksella tuotiin tiloihin hieman jujua. Konttimalliston mökit löydät nyt honkarakenteen omasta mallistosta. Voit räätälöidä kontista ihan oman näköisen kokonaisuuden.